No niin, tervetuloa taas mukaan uuden Auto Today koevideon pari. Tänään meillä on koeessa Tesla Model X, joka on tuon Tesla-malliston tämänhetkinen suurin malli. Ja keskitytään tämän päivän koeessa nimenomaan tuon sisätilan toimivuuteen ja noihin järjestelmiin. Mutta sen lisäksi katsotaan vielä vähän miltä auto näyttää ulkoota ja käydään pienellä koeajolla tämän Model X:n kanssa. Muotoilultaan tämä Model X on hyvin tunnusomaista Teslaa, on tämmöiset pyöreät, ehkä jopa vähän mitään sanottomat muodot, mutta aika hyvin aikaa pitänyt. 2015 vuodesta asti valmistettu X on ollut kuitenkin jo jonkun aikaa markkinoilla. Teslan mukaan tässä autossa on maailman pieni ilmavastuskerroin, kun otetaan huomioon maastoautot, ja tuo ilmavastuskerroin 0,25 on jopa 20% pienempi kuin seuraavaksi parhaimman ilmavastuksen omavalla kattomaasturilla, joten aika hyvä saavutus Teslalta. Pituutta tällä järkeleellä on reilut 5 metriä ja painoakin on noin 2500 kiloa, joten ei mistään pienestä autosta missään nimessä puhuta. Tämä koeversio meillä on 7-paikkainen malli ja sitä saa eri istuinvarustelun, saa 7-6-paikkaisena ja ehdottomasti yksi tyylikkäimpiä ulkonäöllisiä on tämä takaoven avausmekanismi, Falcon Wings nimiset ovet aukeaa nätisti nappia painamalla ja aukeaa tällain hyvin, että pääsee reilusti tuohon sisälle astumaan. Ja tosiaan helposti nappia painamalla saa ovet takas kiinni ja ne saa myös tuolta sisänäytöltä, mutta käydään sitä vähän myöhemmin läpi. Kuten muissakin Teslan malleissa, niin tämä Teslan ulkokuori on täynnä pieniä kameroita. Niitä on täällä sijoitettuna eri puolille tätä autoa ja ne vahtii tätä ympäröivää auton ulkotilaa nimenomaan ajossa, että pysyy autokaistalla ja ei tee äkkinäisiä liikkeitä silloin, kun autopilotti on päällä, niin muiden autojen kylkeä tai muita arvaamattomia liikkeitä. Takaluukku, se on nyt tässä 7-paikkaisessa versiossa tämän näköinen, eli meillä on kaksi takapenkkiä siinä, jotka todella helposti taittuu myös pienemmäksi. Sitten täytyy antaa iso plussa, eli tuossa on pieni nappi, josta painaa ja se vaan tönäsee tuon takaistuimen alas, niin menee nätisti, tulee lisää sitä tavaratilaa sitten, mutta hyvän kokoinen tavaratila ja peräkoukkukin on saatavilla tähän Tesla Model X:ään, joka on iso plussa. Tässä Tesla Model X:ssä, kuten muissakin Tesla-malleissa, on sitten vielä tämmönen tavaratila tässä niin sanotun konepelin alapuolella lisäämään tuota tavarakuljetusmäärää. Yksi ehkä jopa tämän Tesla Model X:n hauskimpia puolia on se, että kun auto lähestyy ja on avain taskussa, niin tämä on todella helppo. Tesla huomaa, että tulee autolle, se avaa automaattisesti oven ja tänne on tosiaan helppo hypätä autoon sisälle ja jarrupoljinta kun painaa, niin ovi tulee automaattisesti kiinni ja vaihde päälle tosta noin, niin auto on valmiina ajoa, eli voidaan saman tien lähteä vaikka liikkeelle. Käytetään nyt tässä kohtaa joka enemmän aikaa tuohon järjestelmän tutkimiseen, eli katsotaan vähän mitä tuo keskinäyttö nimenomaan syönyt ja miltä nämä Teslan näytöt näyttää tässä. Hyvin yksinkertaista muotoilua tässä on käytetty sisätilalla muutenkin, mutta tosiaan katsotaan hiukan miltä tuo keskinäyttö näyttää ja mitä kaikkea tietoa ja järjestelmiä sinne on oikein piilotettu. Eli tämä alkunäkymä meillä on tässä karttanäyttö, jota pystyy kääntelemään ilmansuunnan mukaan. Siinä on tällä hetkellä ollaan Helsingissä Suvilahdessa lataamassa autoa, niin se näyttää meidän nykyisen paikan siinä niin kuin normaalistikin kännykän kartta tai muu näyttää. Ylärivissä meillä on siellä muutamia pikavalikkeita. Siellä on esimerkiksi, jos on useampi kuljettaja autolla, niin sinne saa jokaiselle kuljettajalle oman profiilin luoda ja näin kustomoitua sitten auto omanlaiseksi aina. Eli helposti pystyy vaihtamaan profiilia siellä, kun ajaja vaihtuu. Siellä on Tesla-logoa, Model X tulee siihen näkyviin, kuinka paljon autolla on ajettu ja tosiaan meillä on nyt tästä Model X tämä performance-malli. Muita yhteyksiä, siellä on sitten Bluetoothia ja sitten on autossa oma wifi, niin kertoo wifin tason ja kello siellä.
tosiaan tää on navigaattoripaneeli tässä, helposti navigointi lähtee tosta liikkeelle, kirjoitetaan siihen osoite minne haluaa mennä. Esimerkiksi jos halutaan lähteä vaikka Turkuun tällä kertaa, laitetaan siihen Turku, se lähtee laskemaan sitä reittiä sinne, näyttää reitin etäisyyden arvion ajasta ja milloin ollaan perillä. Ja sitten näyttää myös, että tämänhetkisellä akulla, jos lähdetään ajamaan, niin mitä siellä on perillä. Eli taisi olla 37% akkua jäljellä, kun lähdetään Turkuun tästä ajamaan. Ja sitten vielä täältä oikealta alhaalta karttaa liittyy. Me saadaan tänne myös satelliittikuvat, kuten kännykällä tai läppärillä tai padillä normaalisti. Ihan vastaavan näköinen näkymä. Ja sitten siinä on ruuhkat saadaan päälle. Eli tosiaan karttaan perustuu Google-pohjaisen kartta, eli se antaa sitten ruuhkat näkyviin siellä oranssia ja punaista, missä enemmän ruuhkaa on. Ja sitten vielä yksi hyvä, mikä tässä kartassa on, eli oikealla alakulmassa on tuommoinen laturin tai salaman kuva, mikä tarkoittaa tässä alussa latausta. Ja se näyttää tosiaan meille lähimmät latauspaikat, näyttää, että Hilston Helsingin Strandi on lähin, ja siinä on eri vaihtoehtoja, mihin mennä. Ja sitten kun lähdetään zoomaamaan lähemmäs tätä karttanäkymää, niin sieltä voidaan esimerkiksi Jätkäsaaresta varata verkkokauppa.comin laturit, ja tällä hetkellä se näyttää sitten, että siellä on kaksi konnektoria ja 17 kilowatin latureita, ja siinä sanotaan myös, että available to the public, eli sinne vaan ostoksille ja autolataukseen ja näin helppoa. Ja sitten vielä näitä muita latureita täältä, kun kaivelee ja katsoo, niin se tosiaan näyttää se maksimi latausteho, mitä laturi antaa ja kuinka monta pistokettä siellä on käytettävissä. Tosiaan nyt kun ollaan Helsingissä, niin vähän kun zoomataan ulospäin, niin nähdään, että tässä tulee nämä Teslan omat superlaturit näkyviin myös. Eli Helsinkiä lähinnä olevat superlaturit täällä Kotkan suunnalla Pyhtäällä on yksi, ja ne on tähän ripoteltu tähän pääkaupunkiseudun ympärivuoden Lahden jälkeen Vierumäellä. Sitten on tuonne Tampereelle päättävässä Akassa ja Paimiossa Turkuun päin mennessä on superlaturit käytettävissä. Ja sitten tämä kartti näyttää tässä vielä, että jos valitaan superlaturi, esimerkiksi tällä kertaa Paimio, niin siellä on 6-8 paikkaa vapaana tällä hetkellä, eli tietää, että pystyy menemään lataamaan sinne, ja tosiaan ainakin toiseksi hyvin vähällä käytöllä. Siellä on Turussa 2 autoa latauksessa, Tampereen suunnalla 2 autoa latauksessa ja tuolla Vierumäellä tällä hetkellä näköjään 0 autoa latauksessa. Eli hyvin pääsee käyttämään latureita siellä. Tähän tosiaan piirtyy kaikki nämä laturit sitten, mitä Suomessa tällä hetkellä on, ja mennään hiukan kauemmas, niin huomataan, että Tesla-autoilu taitaa olla hiukan edempänä tuolla esimerkiksi Ruotsin seudulla, jossa latureita on selvästi enemmän haaleita punaisia pisteissä, en tiedä kuinka hyvin näkyy. Mutta sitten kun mennään esimerkiksi Norjaan, niin latureita, näitä Teslan omia superlatureita on sitten jo roppakaupalla enemmän aina etelästä pohjoiseen asti. Ja näin Tesla on saanut luotua tämmöistä verkostoa, että ajetaan niin sanotusti superlatureiden kautta. Eli jos lähdetään vaikka Ouluun menemään, niin tuosta on helppo nähdä, että Lahden jälkeen Vierumäellä ja Jyväskylän jälkeen tuolla on, ja Ouluun päin mennessä niitä latureita sitten on aina semmoisilla paikoilla, että pääsee täydellä akulla helposti seuraavalle latauspisteelle lataamaan. Tämän karttapohjan lisäksi meillä on sitten alavalikko, missä on muiden järjestelmien nappuloita, eli siellä on vasemmalla alhaalla tämmöinen auton logo, Teslan logo siinä kuva, ja siitä aukeaa meille näkymä. Helposti pystyy säätämään tässä semmoinen Quick Controls-sivu, eli tähän tulee normaalisti ajovalot, sen lisäksi pystytään avaamaan esimerkiksi ovea, tosta noin kuljettajaove lähtee napista aukaisemalla auki ja taas kiinni napista. Saadaan myös takamatkustajia ovet auki kätevästi. Ja tosiaan kaikki toimii kätevästi napilta, ei tarvi matkustajien tai
kuljettajan käydä ovia availemassa toisille, vaan kaikki onnistuu tästä paneelilta. Siinä on tosiaan tämä Quick Control-sivusto. Valot ja ovet näkyy siinä. Sitten täällä on lukematon määrä muita asetuksia, eli suspension kohdassa sieltä voidaan valita miten korkealla tai matalalla auto on jousituksen puolesta, ja sitten myös adaptiiviset iskuvaimentimet, kuinka tiukalle ne on säädettynä. Valoille vähän lisää vaihtoehtoja driving puolella. Sieltä tulee sitten nämä kuuluisat Teslan omat moodit, eli tässä Model X:ssä siellä on Chill, Sport, Ludicrous ja Ludicrous Plus -versiot, eli sillä voidaan säädellä sitä, että kun lapu iskee lattia, niin kuinka nopeasti lähtee Teslan rannasta vai miten se menee. Mutta tosiaan se myös sitten vähän kuluttaa sähköä eri tavalla, esimerkiksi tuo Ludicrous Plus, siinä on kun painaa, niin se varoittaa, että siellä on max battery power, ja se tulee syömään batteria sitten jo normaalia ajossa vähän normaalia enemmän, ja tällä tavalla on niin sanotusti valmiina hyökkäämään sitten, jos kuljettaja haluaa hiukan tuntea tuota Teslan mukavaa ja voimakasta kiihtymistä. Ohjausta pystyy valitsemaan oman maun mukaan, miltä ohjaustuntuma tuntuu, ja sitten myös tämä automaattinen jarrutussysteemi Teslalla, eli miten paljon energiaa otetaan talteen ilman, että painetaan jarrupoljinta, kun kaasupoljin nostaa ylös. Eli Teslalla huomaa selvästi, että siihen on panostettu, että otetaan sitä takaisin energiaa mahdollisimman paljon silloin, kun kaasupoljinta nostaa. Eli auto hidastuu aika kova ilman, että painaa yhtään jarrua. Ja muita vaihtoehtoja täällä on tosiaan, pystyy sitten kuljettamaan oman maan mukaan näitä säätämään autopilotille paljon vaihtoehtoja, miten autopilotti toimii, ja yleisasetuksia sitten on lukematon määrä. Sitten täällä viimeisenä kohtana käytävästi software, eli kun auto menee wifin äärelle, niin pystyy lataamaan sitten omia päivityksiä autoa. Esimerkiksi kotona kun ajaa talliin ja auto huomaa, että se on wifissä, niin pystyy alkaa lataamaan päivityksiä. Näin auto pidetään niin sanotusti tietokoneen tavoin niin hyvässä iskussa ja viimeisemmässä päivityksessä. Sitten meillä on musiikkivalikko täällä. Sieltä pystytään valitsemaan, että miten, mistä kuunnellaan musiikkia. Halutaan kuunnella musiikkia radiosta, puhelimesta, Spotifysta. Kaikki toimii todella, todella hienosti yhteen. Eli tässä on käytännössä ilman, että tarvii mitään puhelimia tai muita yhdistää oma Spotify netti autossa käytössä, niin koko maailman musiikkikantaa suoraan muutaman näppäily päässä, ja todella siisti sounditkin vielä täytyy sanoa, että noissa kaiuttimissa on hyvä semmoinen vähän bassopuoleinen soundi, jota tosi pystyy vähän muokkaamaan, mutta hyvä äänenlaatu näissä vehkeissä, vakiovehkeissä. Sitten sieltä löytyy vielä paljon lisää tosiaan. Tällä hetkellä me ollaan täällä Suvilahdessa lataamassa autoa. Meillä on 50 kilowatin laturissa. Tämä akku alkaa pikkuhiljaa täyttymään. Ja tällä hetkellä se näyttää, että meillä on rangea 405 kilometriä. Ja jos me nyt tässä vielä jaksetaan odottaa, niin 30 minuuttia menisi, että se lataa sen täyteen tuon akun. Ja tässä on vielä Teslassa hyvä systeemi siinä mielessä. Eli tässä pystyy itse säätämään sitä, että kuinka täyteen haluaa, että tuo akku ladataan, eli jos haluaa maksimaalisen iän omille akuilleen, niin kannattaa Teslan suosituksen mukaan pistää tuommoinen rajoitin tuohon lataukseen, eli ei kannata ladata aina ihan täyteen tai aina ihan tyhjäksi. Se on vähän sama kuin kännykän akulla, eli pidetään se hyvässä kunnossa sillä, että noin 20-80% välillä pidetään akun varaustasoa, niin ei tarvi aina aivan tyhjästä varsinkaan ihan täyteen aina ladata, eli jos ei ole odotettavissa pidempää reissua, niin sen voi jättää 70-80% tuon latauksen, ja näin ollen säästää sitten akkua ja pidentää akun elinikää. Täällä on omat kalenterit, jossa on puhelimet yhdistettynä, energiatasot näkee, että miten on energia kulunut tässä ajon aikana, ja siinä tulee hyvää grafiikkaa. Se tulee tämän keskenäytön, mutta se tulee myös tänne omalle
omalle mittaristolle tuohon ohjauspöydän taakse tulee näkyviin se, että minkälaista energiakulutuskäyrää auto on piirtänyt tässä ajon aikana. Sen lisäksi täällä on internetti on käytössä. Siinä pystyy tarvittaessa lukea päivän iltalehden, jos on tylsää matkalla tai odottaa jossain. Esimerkiksi nyt tällä hetkellä latausta, niin siinä pystyy kätevästi internettiä selaamaan siinä auton järjestelmästä. Ja sitten kun tulee oikea tylsää tässä ladatessa, niin siellä on pitkä lista pelejä, joita pystyy pelaamaan tässä auton näytöllä. Ja parhaimmillaan autopelejä, joissa voi itää kaasulla, jarrulla ja ohjauspyörällä sitä peliä itsessään näillä näytöillä. Yleensä jos sanoo näistä Teslan ulkoasusta näyttöjen suhteen, niin nämä on tehty hyvin yksinkertaisella tyylillä, vähän semmoisen Apple-maisella tyylillä. Eli siellä on selvät otsikot, selvät kirjaimet, numerot, selviä taustoja takana. Ja ei jää semmoista arvailujen varaa, että mitäköhän tuosta napista tapahtuu. Tai ei ole lähdetty ulkoasulla liikaa kikkailemaan, vaan on pidetty hyvin yksinkertaisena, simppelinä ja käyttäjäystävällisenä tämä koko näyttösysteemi tässä. Eli siitä iso plussa ehdottomasti myös Teslalla. Ja yleisesti ei ole tällä hetkellä autoa markkinoilla, jossa on näin paljon tekniikkaa ja teknologiaa siinä mielessä, että pystyy tekemään oikeastaan kaiken vaan näyttöjä koskettamalla. Ja se on tosi hyvin Teslalta onnistuttu tekemään ja erittäin hauska tätä autoa operoida ja käyttää. Iso plussa siitä. Lähdetään vielä pienelle ajolle ja katsotaan, miten tämä Tesla kulkee ja miten esimerkiksi tämä auto on verrattuna tuo Model 3, jota ajettiin tuossa kevään aikana. Miltä tuntuu ajotuntuma ja miten on Tesla tämmöisen ison auton ajettavuuden saanut hanskaansa. Eli lähdetään pienelle ajolle. Näin ihan normaali kaupunkiajoista, tämmöisessä rauhallisessa ajossa tämä auto on hyvin eleetön ja rauhallinen. Tästä on yritetty ja onnistuttu tehdä semmoinen hiljainen, vakaa meniä, minkä massa ei yritetty peittää, vaan nimenomaan tämän auton pääjuttu on se, että matkustus on mahdollisimman mukavaa, mahdollisimman tilavaa, kun on tämmöinen amerikkalainen meininki siinä mielessä. Joistossa on tällainen normaali asena pehmeä, penkit on mukavat, täällä on tilaa vaikka kuinka paljon ja avaruutta tämä ikkuna jatkuu tonne taakse asti, niin tässä on hyvin mukava matkusta. Tää on vähän niinku melkein jopa nojatuolissa menisi eteenpäin, lipuisi pehmeästi menemään. Ei minkäännäköistä valittamista. Tää on just tätä Teslaa ja sähköautoilua ja kaikkea parhaimmillaan. Hiljainen, mukava, pehmeä ja matka taittuu erittäin jouhevasti ja eleettömästi eteenpäin. Ja ohjaustuntuma tässä Teslassa on tarkka ja vaikka tosiaan eletö onkin, niin ei pidä kuitenkaan ymmärtää väärin, vaan nimenomaan tässä on hyvin semmoinen hyvä touchi tähän ajamiseen. Ja se on jännä oli huomata myös keväällä tuossa Model 3:n koeessa, joka on ehdottomasti urheiluisempi kuin tämä X, ihan jo painosta ja koosta ja painopisteestä johtuen. Mutta jännä huomata, miten kuitenkin hyväksi tämä Tesla on saanut tämä ajattavuuden. Täällä on todella mukava ajaa, myös vähän urheiluisemmin. Ja sitten tietysti kun puhutaan Teslasta, niin se mikä näissä on se jutun juoni, niin se, että tämäkin auto kiihtyy 2,9 sekuntia 0-100, joka on aivan valtavan kova suoritus, jos miettii, että kyseessä on kuitenkin reilu 5 metrinen ja 2,5-tonninen norsuks, voisi jopa sanoa tätä laivaa, mutta kiihtyvyys on aivan järkyttävää kyllä sitten, kun pistää lapun lattiaan. Saa kerta toisesta jälkeen hymyn korville. Ininä vaan kuuluu, ei minkäännäköistä muuta ääntä. Ininä kuuluu ja kiittyvyys on sillä lailla, että niska tulee todellakin tarvittavat. Vaikka tämä Tesla Model X on niin kuin voi sanoa, että ehdottomasti todella edistyksellinen auto monin puolin tekniikan suhteen ja myös tosiaan ajattavuuden suhteen, niin kuin totesin, erittäin upea auto, mutta yksi asia, josta haluan antaa pyyhkeitä, josta haluan vähän kertoa teille, on tämä autopilotin toiminta. Nimittäin tämän sama asia huomasin jo Model 3, eli se ei ole vaan Model X:n ongelma. Nimittäin tuo autopilotti on hyvä, kun puhutaan, että on tyhjä tie, ei ole liikennettä ja
Ja navigaattori, kun on laitettu päälle navigoimaan määränpään, niin autopilotin saa päälle hyvin helposti vaan kaksoisnapauttamalla tuota liikseen. Auto lähtee ajamaan suoraan kaistojen välissä nopeusrajoituksien mukaan ja omien sääntöjen mukaan. Ilmoittaa myös, kun on aika vaihtaa kaistaa. Se tapahtuu helposti vilkkoa napauttamalla ja hieman antaa ratille voimaa, niin kaista vaihtuu helposti. Mutta sitten kun puhutaan, että on liikennettä, eli ajetaan esimerkiksi kehä kolmosella, kehä ykkösellä, niin kuin äsken ruuhkassa, tai ihan missä muualla vaan moottoritiellä, niin heti kun on enemmän liikennettä, tämä auto tulee jotenkin aika varovaiseksi. Tämä on hyvin semmoinen konservatiivinen ja varovainen ihmisten liikkeiden jarrutus ja suhteen. Ja välillä se aiheuttaa vähän kiusallisia tilanteita, varsinkin jos moottoritiellä joku ajaa nopeasti eteen, niin tämä auto saattaa itsestään jarruttaa hyvinkin voimakkaasti, joka on vähän epämiellyttävä tunne, ja mielellään, jos on ruuhkainen tie, niin ajaa itse mieluummin kuin se, että antaa autopilotin hoitaa homman. Tämä on kokonaisuudessa tämä auto on kyllä hauska, ehdottomasti varsinkin tuo kiihtyvyys on kyllä kerta toisen jälkeen vetää hymyn korville ja se on kyllä todella hurjaa. 2,9 sekuntia, 7 paikkaa. Puhutaan kuitenkin autosta, jonka valmistus on aloitettu 2015, niin tämä on niin nykyaikainen ja hieno auto, että muilla merkeillä ei vieläkään mitään vastaavaa tähän sanoa.